Moikka kaikille! Täällä on Tuuli ja Siiri Varisradiosta. Tänään haastattelemme Heli-opettajaa ja keskustelemme hänen kanssaan hänen opettajaurastaan. Eli siis nyt Petteri, Siiri, Tuuli ja Noora haastattelevat Heli-opettajaa. Millaista opettajan työ on? Hyvin vaihtelevaa ja monipuolista. Eli sen opettamisen lisäksi niin paljon kuuluu myös suunnittelua ja valmistelua ja semmoisia yhteisiä kokouksia, missä suunnitellaan tulevaa koulun toimintaa ja niin edelleen. Eli kaiken näköistä pitää sisällä, ei pelkästään sitä opettamista. Ei. Miten päädyit Tuupovaaran koulun opettajaksi? Tuupovaarassa oli paikka auki ja hain sitä ja minut valittiin. Okei. Millainen on ollut urasi? No, ennen Tuupovaaraa on oikeastaan tehnyt vain lyhyitä sijaisuuksia Joensuun eri kouluilla. Eli tämä 4 vuotta Tuupovaarassa on ollut pisin pätkä, minkä on ollut yhdessä koulussa opettajana. Mikä on ollut paras hetki opettajan urallasi Tuupovaaran koulussa? Vaikea varmaan sanoa yhtä parasta hetkeä, mutta aina se kun näkee oppilaan onnistuvan tai innostuvan jostakin, niin se on aina semmoinen, mikä lämmittää opettajan sydäntä, että saa niitä onnistumisen kokemuksia niille oppilaille. Vai kauan olet ollut opettajana Tuupovaaran koulussa? Tämä on 4. vuosi. Entä oletko ollut niissä muissa kouluissa? Tai, niin. Siis muissa Joensuun kaupungin kouluissa on ollut, Kontiolahdella on ollut semmoisia lyhyitä sijaisuuksia ja Kiteellä myöskin, mutta ne on ollut semmoisia muutaman päivän, viikon sijaisuuksia, että semmoisia pitempiaikaisia pätkiä ei ole kuin täällä Tuupovaarassa on. Hei, tässä Junta ja Noora ja Petteri. Äsken kuulimme Helin haastattelun. Nyt lopetamme radio-ohjelmamme Varisradio. Kiitos kaikille kuulijoille ja hyvää päivänjatkoa.